Hyvä tyttö Rauha. Hieno poika Leevi. Jep. No niin, Leevi, mennään. Kato. Leevi, mikä tuo? Mikä syö? Siellä on lelu. Missä lelu? Lelu. Leevi, etsi. Leevi, etsi. Hyvä Leevi! Hyvä Leevi! Tuo on lelu! Hieno Leevi! Oi miten hieno lelu löysit! Hyvä poika! Yes! Hyvä! Yeah! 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 Hyvä! Hyvä ukko! Hieno!